100 metriä starttiin. Otti se kuput jo kierroksen. Lähtö hyväksytään alussa jää 12. Hughes Angel. Laukkakunnoille 5 karkaa siellä 7. Lethal Steel. Johtona ovat 6 Sprint Day, 2 lupaus toisena ensimmäiseen kaarteeseen. Alkulaukka merkataan vielä numerolle 1 Rakkus Dream, joka tällä hetkellä viimeisenä ensimmäisessä kaarteessa laukkaa pahoin 8 PG Escort. Hylätään 7 Lethal Steel, pitkän luokkapätkiä. Ulkona. Ulkona ohittaa just. Kiinavan perässä 9 Adonis-laukko, ensimmäiset 500 metriä 17.0 ja kärkipaikka vaihtuu. Nyt johtoon 10 Kiinavan, kolmatta hyökkää eteenpäin 12 New Angel, toisella ilmaventoalueella 9 Adonis-laukko, johtava takaa 6 Sprint Day sisällä kolmantena 2 lupaus ja neljännessä sisällä 3 Stowaway. Laukkakaarteessa numerolla 12 New Angel, toiseen pariin ulos on edennyt 11 Goodnight Kiss ja kolmanteen 4 Alba Rokko. Etusuora toisessa lähdössä matkaa maaliiva ja 1200 metriä ja joukkoa tuo 10 Chinaman, joka avaa 2 metriä 18.0. Johtava näkemään 9 Adonis-laukko toisessa parissa 6 Sprint Day 11 Goodnight Kiss kolmannessa 2 ja Alba Rokko. Neljännessä 3 Stowaway, 1 Rakkus Dream, lonkka numerolle 5 Dahlia. Parkeissa mennään ja viimeisessä parissa ulkona avaa 8 PG Escort. Hylätään numero 5 Dahlia alun pitkästä laukasta. Nyt viimeistä kertaa takasuoralla on 700 jäljellä ja kolmatta hyökkäykseen 1 Rakkus Dream, se kantaa 8 PG Escort. Hylätään 12 Hughes Angel liikojen laukkujen takia, kolmas 500 mennään 17.0. Viimeinen puolikas käynnistyy numero 10 Kiinavan johtaessa. Aika rinnalla 9 Adonis-laukko, johtavaa seuraa 6 Sprint Day. Tämä rinnalla puolittain 11 Goodnight Kiss, joka nyt vaikeuksissa ja näin tilaa numero 6 Sprint Day, joka nousee toiseen ulos. Kolmatta tulee 1 Rakkus Dream, laukka numero 8 PG Escort. Loppusuoraan parista on vielä maaliin 9 Adonis-laukko saa ottelussa 10 Kiinalla. Johtokamppailu ylää kolmatta ylikirja 6 Sprint Day ja johto kun on vajaat 100 maaliin 4 kirjaa vahvasti 2. 6 Sprint Day 9 Adonis-laukko, joka haparoi ja voitosta päättävät 6 Sprint Day 2 lupausta.